paikkakunta? Ulvila. Ulvila, joo. Tähtisen tie 54. Anteeksi, mikä? Tähtisen tie Joo. 54. Onko tää omakotitalo? On. Joo, mitä siellä nyt tapahtuu? Joku tuli ikkunat sisään ja hakkaa puukolla mun mielestä, niin muakin on hakattu. Joku hakkaa puukolla. Kyllä. Kuka siellä hakkaa puukolla? Heti. Kuka siellä hakkaa puukolla? Tunneeko sitä? Ei se on pimeätä, mä juoksin puhelimeen, kun pääsin. Mullakin tuo näkee verta. Joo, joo. Ei nopeasti. Joo, laitan up. Onko teillä monta siellä? Meillä on myös 4 lasta täällä. 4 lasta? Kyllä. Jaha. Joo, tätä hetki, mä menen hetkeksi pois linjoilta. Älä sulje puhelinta. Älä mene pois. En. Nopeasti. Kuuletko kun mieheni huutaa? Lähtikö se mies jo? Onko joku tulossa jo? Hei, mun täytyy... Amanda! Tuutko tänne puhelimeen? Anna katso tonne. Mä soitan poliisisytytettiin, että... Ei oo siellä joku, tulkaa äkkiä, mun iskä voi huonosti. Tulkaa äkkiä. Iskä, älä kuole. Ei lopeta. Joo, halo? Niin, tulkaa äkkiä, mun iskä voi huonosti, Jouko. Joo, tää sinne on apu jo tulossa. Onko siellä joku aikuinen paikalla nyt? Äiti. Voisiko äiti puhua? Äiti, tuu. Nyt siellä puhutaan taas. Onko se tulossa joku? Joo, mä oon apua hälyttänyt. Mä vähän kyselen lisätietoa. Mikä on tilanne? Apu on koko ajan tulossa. Mä en tiedä mikä tyyppi se on. Se hajotti meidän tuon se takaovi. Se on mustat vaatteet. Joo, onkohan siellä paikalla vielä? Mä olen täällä, mä juoksin äsken ulos, jos mä menen sinne, se lähti juoksemaan mun perään. Se meni takaisin, se aikoo tappaa mun miehen, niin se oli äsken vielä hengissä. Joo, missä se sun mies nyt? Millaisessa tilassa sun mies siellä nyt on? Makaa siellä lattialla ja huusi äsken ja nyt hiljeni. Sun mies hiljeni vai? Halo? Älä itke, Amanda, hei sä... Joo, siinä on apu koko ajan nyt tulossa. Eli onko sun mies nyt ihan tiedottomana siellä makaa vai? Mä en tiedä, mä nyt keittiössä, meneekö mä katsomaan? Joo, mutta missä se tekijä nyt on? Missä se tekijä tällä hetkellä on? No todennäköisesti siellä ei lähtenyt ulos jo. Meidän makuuhuoneessa siis. Lähti ulos jo vai? En tiedä, siellä hiljeni. Jaha. Amanda, oliko se vielä siellä? Se lähti jo vai? Joo, sano vähän tuntomerkkejä, mä voin sanoa poliisille. Mustat vaatteet ja mitä muuta. Mustat vaatteet, semmoinen joku... Sanotaan, vähintään 180 senttiä pitkä, vähän aika tukeva. Joo. Se on semmoiset niin mustat vaatteet, semmoiset, ettei naamaa kokonaan näkynyt, ihan vieraan näköinen mulle. Ihan vieras. Joo. Joo. Tulkaa nopeasti. Poliisi soittaa, sulla me voidaan lopettaa sitten. Onko teillä joku ambulanssi tulossa? On, ambulanssi on kanssa tulossa ja poliisi, mutta me voidaan lopettaa, niin poliisi soittaa. Joo. Noniin, tästä tavoittaa tästä sun numerosta, mistä soitat nyt. Joo. Noniin, me voidaan lopettaa poliisi. Selvä. Joo, hei. Hei hei.